Hyvää päivää. Tässä on pastori Henrik Koponen Savorannan seurakunnasta ja pidän teille nyt raamiksen psalmeista. Ajattelin valita tähän joko psalmin 117 tai 119. No, numero 119 on 176 jaetta pitkä ja 6,5-sivuinen psalmi. No, tietenkin se on Raamatun pisin psalmi ja voitte kuvitella, että minä en nyt sitä tähän valitse, koska muuten kameramies keskeyttää, kun aika menee umpeen ja hän haluaa jo nukkumaan. Voitte päätellä, kun kuuntelette psalmin 117, miksi sen nyt tähän valitsen. Se on Raamatun lyhyin psalmi ja minä luen sen nyt tässä. Kiittäkää Herraa kaikki kansat. Ylistäkää häntä, kansakunnat. Rajaton on hänen rakkautensa, iäti hän on meille uskollinen. Hallelujaa. Psalmithan on rukouslauluja, ja ne toteutettiin kollektiivisesti, siis vanhassa Israelissa. Oli esirukoilija, joka toimi niin sanotusti kansan suuna. Hän lausui nämä psalmit yksin ääneen, ja seurakuntalaiset yhtyvät niihin sydämessään hiljaa. Tämä psalmi 117 saattaa olla johdanto varsinaiselle psalmille. Jos tällainen on ollut olemassa, se ei ole meille kuitenkaan säilynyt. Kyseessä on positiivinen psalmi, jota todennäköisesti rukoiltiin pyhiinvaeltajien kanssa. Tämä positiivisuus ilmenee siinä, että käytetään sanoja kiitos, ylistys, rakkaus ja uskollisuus. No, pyhiinvaeltaja oli Jerusalemissa esimerkiksi pääsiäisenä tai muina juhlina. Kristityn näkökulmasta tämä psalmi on todella positiivinen, sillä se kertoo siitä, että armo koskee kaikkia kansoja. Jumala rakastaa Jeesuksen seurakuntaa yli kansallisten rajojen. Psalmi visioi kristillisessä mielessä lähetystyötä ja avoimuutta toisia kansoja kohtaan. Tämä Jeesuksen armo ja lähimmäisen rakkaus, mikä voi lähentää kansoja toisiinsa, on yhä ajankohtainen tänäkin päivänä. Kiitos.